Olen Anu Mattila ja etsivän nuorisotyön ohjaajana Hyvinkään Riihimäki-seudun ammattikoulutussäätiöllä olen tällä hetkellä ja teen siis etsivää nuorisotyötä. No, mun opiskelupolku on lähtenyt peruskoulusta. Mä menin kauppikseen, kun en päässyt kumpaankaan Riihimäen lukioista. Ja toisaalta näin jälkeenpäin ajateltuna, niin mä en olisi lukiossa kyllä pärjännytkään siinä. Ehkä opiskellaan teoreettisesti liian paljon. Kauppikseen menin ihan sillä, että kun en tiedä mitä teen, ja ajattelin, että niistä aineista on paljon hyötyä tulevaisuudessa joka tapauksessa, ja työttömäksikään ei voinut jäädä. Ja kauppiksen jälkeen mä jäin hetkeksi työttömäksi, mutta siihen aikaan oli aika hyvä työllisyystilanne niin, että mut työllistettiin puistotoimiston toimistosihteeriksi ja huomasin, että se ei ainakaan ole mun homma olla sihteeri. Ja siitä sit intaantuneena ajattelin, että johonkin on lähdettävä opiskelemaan. Next Step-messuilta ongin vahingossa nuoriso-ohjaajakoulutukseen pääsy hakupaperit ja laitoin ne menemään ja sitten tuli kutsuhaku, eiku pääsykokeisiin. Ja lähdin sitten 2-päiväisiin pääsykokeisiin nuoriso-ohjaaja-opintoihin. Ja sitten täytyy sanoa, että siellä oli niin hauskaa, siellä oli kauhean rentoa väkeä, kivoja tekemisiä, harjoitteita, millä testattiin, että olisiko meistä nuoriso-ohjaajiksi. Ja siltä tieltä päätin, että jos mä sinne pääsen, niin sinne meen. Ja sitten pääsin opiskelemaan nuoriso-ohjaajaksi Lohjalle Kannelijärven opistolle, joka kesti 3 vuotta. Ja siellä asuttiin sisäoppilaitoksessa. Ja se oli kyllä tosi kasvattava kokemus olla 21-vuotiaasta 25-vuotiaaseen oppilaitoksessa, missä opiskelija asui samassa laitoksessa. Ja sitten sieltä mä valmistuin siis nuorisotoimen ohjaajaksi ja lähdin töihin Helsinkiin nuoriso-ohjaajaksi. Aluksi tein iltapäiväkerhoja ja nuoriso-ohjaajahommia molempia, jonka jälkeen menin ihan iltatöihin avoimeen nuorisotilaan ja siellä sitten vähitellen ryhdyinkin esimieheksi ja sitä myöten olen ollut esimiestöissä aika pitkään. Mutta siis 18 vuotta olen tehnyt Helsingin nuorison hyväksi työtä ja nyt olen ollut sitten vajaan vuoden täällä HORAXilla etsivässä nuorisotyössä. Tällä hetkellä työskentelen siis Hyvinkään Riihimäki-seudun ammattikoulutussäätiöllä eli HORAXilla etsivän nuorisotyön ohjaajana. Etsivä nuorisotyö yrittää jeesaa niitä nuoria, jotka putoo toisen asteen opinnoista tai armeijasta tai on huoli joistain nuorista tai nuoret itse kokevat, että tarvii vähän jeesiä. Ja me tehdään lähtökohtaisesti nuorten omasta tahdosta autetaan ja heidän omien ehtojensa mukaan, eli myöskin niillä tiedoilla, mitä nuori antaa. Eli tämä työ on vapaaehtoista, tai tämän työn piiriin tuleminen on vapaaehtoista. Me löydetään nuoret Facebookista, kaduilta, tapahtumista, missä me pyöritään, niin nuoret ottaa itse yhteyttä tai saattavat jopa soittaa, kun näkevät meidän mainoksia jossain päin. Tai sitten toisen asteen oppilaitokset, armeija. Työpäivät koostuu monenlaisesta. Ensinnäkin meillä on siis ihan lista niistä nuorista, joista oppilaitokset tai armeija on ollut huolissaan ja on nimet ja yhteystiedot ja heihin yritetään saada yhteyttä. Läheskään kaikkiin ei ensimmäisellä kerralla saada yhteyttä, että saatetaan soitella 2-3 kertaa ja etsiä Facebookista. Ja jos ei saada yhteyttä, niin me lähdetään vielä kirje kotiin, että hei, ollaan etsivästä nuorisotyöstä ja jos vaan kaipaat jeesiä, niin jeesataan. Ja se on se yksi rutiini lähes päivittäin. Sitten tavataan 1 tai 2 kesken niitä nuoria, jotka on jo ottaneet vastaan jeesiä. Käydään tutustumassa eri paikkoihin, käydään Kelassa, työkkärissä, autetaan siinä, että kun virastoihin on monesti vaikea mennä tai on vaikea täyttää jotain papereita tai innostaa siihen, että mihin voisi hakea, muistuttaa yhteishausta, tehdään yhteishakuja yhdessä ja kaikkea semmoista, mitä kukakin nuori tarvii. Ja sen lisäksi meillä on viikoittain erilaisia ryhmiä, jotka ryhmien sisällöt tulee aina sen mukaan, minkälaisia ryhmäläisiä meillä on. Eikö minkälaisia asiakkaita meillä on.
Ehkä se kannattaa pitää mielessäkin, että elämä myös kantaa, että kannattaa rohkeasti, että vaikka ei aina ole ihan selvillä siitä, että mihin tämä johtaa, niin kyllä se, sitten se elämä tuo tullessaan sen, mihin se johtaa. Ja se, että kaikki koulutus ei välttämättä, tai että vaikka sä opiskelisit jonkun ammatin, niin se ei välttämättä se ammatti tule olemaan sun lopullinen ammatti, mutta silti siitä koulusta on hyötyä myös johonkin toiseen ammattiin. Eli sitten se työ opettaa kumminkin niin paljon lisää. Et ehkä mä semmoista elämän, niin kuin sillä lailla, että miettisi mielenkiintoisena tämän elämän ja ottaisi opiskelutkin semmoisena kokeiluina. Ja itse olen opiskellut siis sen nuoriso-ohjaajakoulutuksen jälkeen vielä yhteisöpedagogiksi työn ohella. Ja se onkin musta tänä päivänä tosi suuri rikkaus, että on niin monenlaista tapaa opiskella, että jos sä peruskoulun jälkeen opiskelet jonkun ammatin, niin sitten kumminkin moni opiskelee vielä sen jälkeen ehkä yhden tai kaksi ammattia lisää, ja kun niitä ei tarvitse aina kaikkia istua koulun penkillä, vaan voi työohella tai oppisopimuksella tai erilaisilla näytöilläkin suorittaa opintoja, niin että ei tarvitsisi jäädä siihen yhteen uraan. Eikä jännittää toisaalta sitä, että onko tämä, toki kannattaa aina miettiä, että onko tällä tulevaisuutta, että ei kannata opiskella mitään semmoista, no en vaikka krokotiilien kouluttajaksi Suomessa, koska ei ole krokotiilia, niin silloin voi tietää, että siihen ei ole töitäkään tarjolla, mutta toisaalta sitten taas sitä kautta voi laajentaa eläintenhoitajaksi, ja että ei liikaa pohtisi sitä, että mitä se tulevaisuus tuo tullessa. Että se yksi valinta siinä 18 vuoden iässä esimerkiksi ei ole lopullinen. Ja mä oon vasta itse 43-vuotias, enkä vieläkään ole varma, mikä musta tulee isona. Joten semmoista rohkeutta toivoisi, että kannattaa kokeilla monenlaisia. Mä oon itse ollut esimerkiksi opiskeluaikoina tehnyt kaksi harjoittelua Israelissa. Ja siellä ollut kibbutzilla töissä. Ja se on tietysti aina tommoset ulkomaan jutut avartaa mieltä ja se, että näkee, että kaikkialla ei ole ihan samalla tavalla kuin täällä Suomessa. Ei kannata jämähtää siihen yhteen suuntaan, vaan kokeilla monia erilaisia. Ja nykypäivänä, kun moni pelkää ehkä myös sitä, että ei ole vakituisia töitä, niin toisaalta se on myös mahdollisuus siihen, että pääsee kokeilemaan monenlaista.